Ai kun on joku lähettänyt. Teidän normaaliin keikkavarustukseen, että istutaan tuolla pöydän takana, mutta mitäs nuo itsenäisyyspäivän kynttilät, liittyykö ne kanssa jotenkin aiheeseen? Se liittyy hyvinkin läheisesti, nimittäin nyt sattuu olemaan Suomen itsenäisyyspäivä, 158. sellainen. Ja toisekseen Suomen presidentti Urho Kekkonen väistyy kohta, että kyllä tässä on jotain syytä liputtaa asian puolesta. Siis Suomessahan on tällä hetkellä joka päivä itsenäisyyspäivä. Pitäisi vain ihmisten ymmärtää se. Se on makeeta, että löytyy sinivalkoisia ajatuksia, mutta kun tuo humppa nyt liippaa suhteellisen läheltä teidän orkesteria. Mä en ole vielä oikein sitä humpan syvintä olemusta löytänyt, mä enemmän tommosia niin tangomiehiä, mutta voitteko te nyt kuvailla sitä hetkeä, kun se humppakärpäinen iski, siis mitä tapahtui? Se tuntuu pahalta ja se tappaa. Se puree takaamukseen. Sen jälkeen on pakko surista ja tanssata. Kun humppakärpänen puree jo nuoreen mieheen, niin siinä on tietysti se hyvä puoli, että mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä lähemmäksi todennäköisesti pääsee sitä asian ydintä. Kun nuorena hukkuu, niin vanhana taitaa. Ei ole puru vielä kehenkään nuoreen miehen, kaikki pelkkiä vanhoja miehiä, mihin on purtu tähän mennessä. Niin, vanhana verensiirron mukana tullut. Onko maailmassa olemassa sellaista kappaletta, josta ei voisi tehdä eläkeläiset humppaversiot? Ei ole. Onpas. Monta. Kertokaa esimerkki. Jouluyö, juhlayö. Minusta se on niin pyhä kappale. Kyllä siitä voi tehdä. Toisaalta kyllä jouluyö ja juhlayökin kaipaisi jonkinlaisen remiksi jo pikkuhiljaa. Ehdottomasti joo, jotain uusimista. Millä periaatteella te yleensä nämä versiot niin päätätte, kuinka suuri tämmöinen aivotyöskentely sitä ennen tapahtuu? Että otetaanpas aika pieni aivotyöskentely. Siis säkällä kyllä. Suurin aivotyöskentely, mitä meiltä löytyy. Suurin mahdollinen. Aivotyöskentelyä, sen parempi humppakappale. Tähän mennessä on oikeasti todettu tämmöinen havainto, että
Niin. Että Hei, tehän olette ulkomailla kanssa keikkailu jonkun verran ja itse asiassa olette aika suosittujakin. Missä vaiheessa tää on nyt menossa tää ulkomaan valloitus? Onko mitään meneillään? Ollaan oltu koko uramme ajan semmonen erittäin voimakkaasti laskeva tähti ja veikkaisin, että ura jatkuu hyvin samansuuntaisena, että seuraavaksi ollaan laskemassa tuolla Pohjois-Amerikan suunnalla todennäköisesti. Ja te vedättekö te suomeksi kaikki keikat, myöskin ulkomaan? Tammikuussa ollaan itsenäisyyspäivänä, Itsenäisyyspäivänä. mutta joka päivä on itsenäisyyspäivä. pitää olla Hollannista ja sitten kesäkuussa 3 viikkoa Kanadassa, mikä on aika outoa. Ja motto on ollut se, että ei vaihda suomen kieltä mihinkään, koska me on suomalaisia. Ja olisi haluttu suomalainen domain-nimi, mutta ei saatu. Mutta kaiken kaikkiaan voimakkaassa laskussa joka paikassa se on yhteinen nimittäin. Mikä kansakunta niin Suomen ulkopuolella on niin lähimpänä tätä humppa-ideologiaa? Missä teidän on kaikista helpointa niin lähestyä? Kaikkeiden muualle on purru paitsi Japaniin. Me ollaan varmaan liian suuria ja kalskeita sinne maahan. Eikä tuo Ruotsissakaan niin suuri nimi tai vielä. Ollaan. Ruotsissa ollaan yksi suurimmista nimistä. Yksi voimakkaimmin laskevista nimistä kautta aikoja. Jälkeen kakkosena ollaan. Ei mietinkin, kun Remu on täällä, että mahtaako se päästä joka paikkaan ihan tuosta vaan. Se vaan tulee minun Remu mitu joka paikkaan. No meillä on hyvin samantyyppinen tulevaisuus. Kanadassa ainakin, jos Kanadassa ainakin. Kyllä joo. Ainakin meitä puuttuu regionottomuus. No mutta tässähän on vasta talvi varsinaisesti tulossa, etteiköhän tässä nyt ehdi säheltää kuitenkin. Oikeesti kuivan kelin rekiharjoittelua ja Kalle Halki ja linkka klenkka. Herrat eläkeläiset, te lauvotte vielä totuuksia parin biisin verran tämän lähetyksen aikana. Lähtekääpä kälppiin tonne lavan suuntaan. Nimittäin No niin, kiitoksia. 5 uutuutta tällä viikolla albumi liittyy. Presidentin nykyinen ei pääse palmukaan. Sille kaadetaan. Tai puomin nosturilla latvan hinataan. Ja täten ylipainovoimat kumotaan. Muistolleen Urho Kekkonen, vielä yhden humpan vedämme. Näin muistelee kerhoukkojen, juoden ampuen ja humpaten. Ja tanssaten. Presidentin nykyinen ei pysty humpaamaan. Tää saattaisi maahan upota. Seismologit koaisia kaukana Japanissa. Luulisivat, että kotsilla on tulossa. Nyt muistolleen Urho Kekkonen, vielä yhden humpan vedämme. Näin muistelee kerhoukkojen, juoden ampuen ja humpaten. Ja tanssaten. Presidentin nykyinen ei paljon kalastaa. Ei aina paljon uinakaan. Taika sitten syödä mormustaan ja mormustaan. Taidettaan saada harppuunastakin. Nyt muistolleen Urho Kekkonen, vielä yhden humpan vedämme. Näin muistelee kerhoukkojen, juoden ampuen ja huumaten. Ja tanssaten. Presidentin poikakin soittaa jatsia. Ulkomaalaisten kanssa. Soittimettakin neljä monta miljoonaa. En lainais siltä jätkän humpasalittua. Muistolleen Urho Kekkonen, vielä yhden humpan vedämme. Näin muistelee kerhoukkojen,
Kierroksen